Arvoisa puhemies! Kun kyseessä on kansalaisaloite, niin sitä pitää tarkastella myös kansalaisaloiteinstituution kautta, ei niinkään sen sisällön kautta. Kansalaisaloitteilla ei ole mitään merkitystä, jos niistä ei tuoda mietintöä tänne saliin, jotta kansalaiset saisivat mielipiteen, eduskunnan mielipiteen sille esitettylle asialle. Mutta kysymys alkoi translaista. On tosi surullista kuulla, että tällä hallituksella ei ole halua muuttaa lakia niin, että kaikille taattaisiin itsemääräämisoikeus ja koskemattomuus. Lisääntymiskyvyttömyyden vaatiminen, jotta ihmisen ihmisoikeudet toteutuvat, on räikeä ihmisoikeusrikkomus, josta Suomea on myös YK:n puolelta huomautettu. Kun hallituksella ei ole rohkeutta tehdä kokonaisuudistusta, iloksenne voin kertoa, että kansanedustajat ovat jättäneet lakialoitteen koskien tätä sterilisoimispakkoa. Oletteko valmis tämän yksittäisen räikeän ihmisoikeusloukkauksen kohdalla edes toimimaan? Ministeri Rehula. Arvoisa herra puhemies, tämä on hallituksen kyselytunti ja tietysti viime kädessä pääministeri vastaa siitä, että millä tavalla hallitus toimii. Kuten jo aiemmin totesin, niin ministeriössä on tämän asian kohdalla, jota edustajakin kysyy, niin me on valmistelua jatkettu niiltä eväiltä, että tarvittaessa esitys on eduskunnalle annettavissa. Sitten toiseksi edustaja Modig, otitte esille kansalaisaloitteen ja otitte edustajien lakialoitteen. Kansalaisaloite on instituutio, kyllä, ja se on eduskunnan käsissä, millä tavalla sitä asiaa käsitellään. Toisekseen lakialoite, se on oma työvälineensä nostaa asioita esiin ja viedä asioita valmistelussa eteenpäin. Sekin on eduskunnan käsissä, mitä sille viime kädessä tapahtuu.